perussuomalaisia Sampo Terho ja kokoomusta Arto Satonen. Hyvä, ja nyt sitten, jotta kuulette muistin virkistykseksi nämä kysymykset, niin pyydän hiljaisuutta, ja itse asiassa yksi teillekin vielä tiedoksi, että olemme olleet luovia tätä tilaisuutta suunnitellessamme. Oppositiolla oli tarkka järjestys, arvottu sellainen, mutta hallituspuolueen edustajat saavat nyt keskenänsä pohdiskella tuossa, mutta kuitenkin demokratiaa käyttäen, että jokainen heistä puhuu keskimäärin saman verran näihin vastauksina näihin tuleviin kysymyksiin. Ja mennään samassa järjestyksessä kuin oppositiopuolueet täällä kysymyksensä esittivät. Eli ensimmäisenä RKP:n Eva Biaudet'n kysymys. Voiko hallitus luvata, että tehtävät leikkaukset kompensoidaan naisvaltaisille hoitotyötä tekeville aloille? Hyvät kuulijat, hyvää mieltä osoittava, työtä tekevä suomalainen joukko. Mä haluan hallituspuolueiden eduskuntaryhmien puolesta kiittää tästä mahdollisuudesta tulla kertomaan hallituksen näkemys vallitsevasta äärimmäisen vaikeasta taloudellisesta ja työllisyystilanteesta ja kiittää kutsusta siitä, että me voimme yrittää käydä vuoropuhelua myös näistä vaikeimmista asioista. Haluan sanoa niin naisvaltaisille aloille kuin jokaiselle paikalle tulleelle. Hallitukselle ei ole arvovalta kysymys. Millä keinoilla suomalaisen työn, julkisen ja yksityisen, kilpailukykyä parannetaan? Me olemme valmiita siihen, että te yhdessä muodostatte paremmat keinot työehtosopimuksien nojalla. Mutta tavoitteesta me emme voi tinkiä, sen me olemme tuleville sukupolville. On nyt myös teitä. Kiitoksia. Jatketaan seuraavaan kysymyksen pariin. Kakkosena oppositiopuolueesta mikrofonin varressa oli Antti Rinne. Ja tämä Antin kysymys piti sisällään kysymyksen myös siitä, miksi puheenjohtajat eivät ole lavalla, ja äsken kuulitte, miksi juuri he ovat nyt hallitusta edustamassa täällä. Mutta minusta tämä Antin kysymys piti sisällään mielikuvallisesti varsin mielenkiintoisen asetelman, jotenka se kuuluukin nyt tällä hetkellä näin. Hyvät hallituksen edustajat, pelottaako teitä sade, tuuli ja ukkonen? Otan kysymyksen vertauskuvallisena ja vastaan siihen mielelläni. Haluan ensin todeta teille, hyvät aktiiviset työtä tekevät suomalaiset, että mielenilmaisuunne on ymmärrettävä syy. Hallituksemme kaavailemat työelämän pakkolait kieltämättä, jos te kuulette, te saatatte ymmärtää tämän ihan mieleiseksenne. Hallituksen suunnittelemat pakkolait kieltämättä osuvat kipeästi matalapalkkaisiin naisiin, hoivatyöntekijöihin, poliiseihin, palomiehiin sekä vuorotyöntekijöihin. Eli ymmärrän ihan täysin, että haluatte kysyä, miksi hallitus sitten tekee näin kovia lakiesityksiä. Yksinkertaisesti siksi, koska palkkojemme ja palvelujemme, ihan meidän kaikkien, rahoituspohja on pettämässä. Sekä koska Etelärannat ja Hakaniemen herrat eivät pystyneet istumaan samaan pöytään sopimushakuisesti. Hallitus olisi halunnut tehdä kolmikantaisella neuvottelulla samaan kustannusvaikutukseen tähtäävät ratkaisut. Silloin ratkaisut olisivat olleet yhteisiä ja vahvistaneet sopimusjärjestelmää. Eteläranta ja Hakaniemi pakottivat hallituksen lakitieleen. Nyt tarvitaan toimia.
aloitetaan täältä yhteinen vahva vetoomus. Edellytetään, että keskusjärjestöjen johtajat antavat meille niitä uusia ehdotuksia, joita ovat luvanneet. Hallituksella on valmiutta pohtia kaikkia vaihtoehtoja, jos kustannusvaikutukseltaan riittävästi tuodaan hallituksen pöydälle. Hallitus tietää hyvin, että parempi Suomi rakennetaan sopien eikä sotien. Hallituksen ainoa ideologia on Suomen pelastaminen ja me haluamme tehdä sen yhdessä teidän kanssanne. Eli emme pelkää sen enempää salamia kuin sadetta, emmekä pientä meteliäkään. Kiitoksia, Sampo. Sopihan teille, että sinuttelen. No niin, ja siirrytään seuraavaan kysymykseen. Kolmantena oppositiosta oli vuorossa Ville Niinistö Vihreistä ja Villen kysymys kuuluu seuraavasti. Onko oikein, että pienipalkkaiset naiset maksavat talouskriisin kustannukset? Onko oikein, että hallitus asettuu suuryritysten puolelle ja lailla rajoittavat työntekijöiden oikeuksia? Hyvät kuulijat, oikeastaan Sampo jo vastasi tähän kysymykseen. Me olemme valmiit kuuntelemaan teidän esityksenne siitä, miten suomalaisen työn kilpailukykyä parannetaan. Haluan viitata sinne, kun sanotaan, että nujerretaan yhdessä lama. Se me haluamme tehdä. Me haluamme lisää työtä Suomeen ja niitä saadaan niillä toimilla, mitä nyt tehdään. Ja se on hallituksen tärkein tehtävä. Toivon, että me kaikki olemme niiden ihmisten puolella, jotka ovat työnsä menettäneet, jotka valmistuvat kouluista, eivätkä saa työpaikkaa. Heidän puolella meidän kaikkien tulee olla, ja se pelastaa myös suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan, että heille löytyy töitä. Jatketaan seuraavan kysymyksen pariin. Paavo Arhinmäki kysyi hallitukselta seuraavaa. Uskooko hallitus, että 3600 miljoonaa euroa siirretään palkansaajilta työnantajille? Tai itse asiassa tässä varmaan oli, että että yritykset laittavat ne työhön eikä entistä suurempiin osinkoihin. Tässä kysymyksessä, joka on Paavo Arhinmäen hyvä, oikeutettu kysymys, koen, että meidän asiamme on yhteinen. Hallitus ei ole osapuoli, hallitus on kaikkien suomalaisten puolella. Ja meidän yhteinen tavoitteemme on, että voimme katsoa työnantajien suuntaan velvoittavasti näiden toimien jälkeen. Ja suomalaisen työn kilpailukyky on noussut. Tämän pitää velvoittaa työnantajia perustamaan Suomeen lisää työpaikkoja, pitämään nykyiset työpaikat Suomessa, investoimaan ja rohkenen myös pyytää ja vaatia työnantajilta kohtuullisuutta ja kohtuuden viestejä ajassa, jossa kaikki suomalaiset joutuvat antamaan nyt osansa tästä vaikeasta taloustilanteesta, niin myös teistä jokainen valitettavasti. Ja viimeinen kysymys hallitukselle tuli kristillisdemokraattien Sari Essayahlta. Ja hänen kysymyksensä kuuluu seuraavasti. Minkä takia sunnuntailisiä on lähdetty leikkaamaan? Miksi ihmisiä, erityisesti pienipalkkaisia naisia, rangaistaan? Hyvät kuulijat, kuten täällä on sanottu, hallitus on valmis kuuntelemaan vaihtoehtoisen esityksen näille leikkauksille. Ja olen hyvin tyytyväinen siitä, että STTK ja Akava ovat jo omalta osaltaan kertoneet, että he tuovat tämän esityksen. Arvostan sellaista vastuullisuutta ja toivon, että myös SAK on siinä mukana ja samoin EK
kantamassa vastuuta. Kun se esitys tulee, niin me voimme tehdä tasapainoisemman ja oikeudenmukaisemman ratkaisun koko Suomen hyväksi. Kiitoksia. Kiitoksia hallitus.